on aina ollut tärkeää, että on kavereita ja että saa olla osa porukkaa. Teinivuosina tuli esitettyä ja vedettyä roolia, että sais kavereilta hyväksyntää ja arvostusta. Jossain vaiheessa kuitenkin tajusin, ettei mulle enää riittänyt olla vaan osa porukkaa. Pidin itteeni runoilijana ja nerona, jolle on varattu jotain erityisempää tässä elämässä. Tavoittelin kokemuksia maailmasta ja aloin pitää seikkailuja ja elämyksiä mulle tärkeimpinä asioina. Harrastin ryyppäämistä ja pilven polttamista, matkustin ulkomailla, kokeilin erilaisia huumeita ja hain nautintoja naisten kanssa. Pyrin menemään kaikissa asioissa aina vaan pidemmälle. Päällisin puolin olin normaali opiskelijanuori, joka piti hauskaa ja tykkäsi olla kavereiden kanssa. Jossain vaiheessa kaikki nuo asiat kuitenkin vaan vei ahdistukseen ja tyhjyyteen. Ne söi mua ja teki mun olotilan huonommaksi. Yksi mun kaveri oli tullut uskoon ja lähdin sen kanssa yhden seurakunnan syysleirille päiväksi. Ilta päätettiin lyhyen loppurukoukseen, jossa nousin muiden mukana seisomaan, ristin kädet ja suljin silmät. En oottanut mitään, mutta sen rukouksen aikana mun sisälle tuli sanoin kuvaamattoman lämmin tunne. Mun silmät jotenkin aukesi näkemään asioita, mitä en ollut ennen tajunnut. Tajusin, että Jumala on olemassa ja että mun elämällä on tarkoitus. Päihteet ei enää kiinnostanut ja halusin oppia lisää tästä Jumalasta. Vähitellen se olo kuitenkin lähti pois ja palasin lopulta entiseen elämäntyyliin. Meni pari vuotta, kunnes päädyin krapulapäissäni yhden seurakunnan tilaisuuteen. Tällä kertaa Jumalan läsnäolo tuntui kutsuvan mua. Ihan kuin joku olisi mun sisällä sanonut, että palaa takaisin, palaa mun luokseen. Mulla oli ihan muut suunnitelmat elämälle, eikä Jumala sopinut niihin ollenkaan. Kävin mielessä läpi syitä ja vastalauseita, minkä takia mun ei kannata lähteä seuraamaan Jumalaa. Ihmeellistä kyllä, pastori kumosi puheessaan jokaisen vastaväitteen yksityiskohtaisesti. Sen tilaisuuden aikana huomasin, ettei mun vanhat suunnitelmat enää kiinnostanut, vaan halusin antaa elämäni Jeesukselle. Mun elämä on muuttunut paljon viimeisen 3 vuoden aikana. On saanut huomata, että tässä on kaikki, mitä on aina etsinyt. Niin monet perusasiat on vaan mennyt tasapainoon. Päihteet ei enää kiinnosta yhtään, ne on vaan surkea kopio siitä olosta, minkä Jumala antaa. On oppinut olemaan oma itteni, enää ei tarvi esittää mitään. Elämä Jumalan kanssa on hyvää, parempaa kuin mikään sitä ennen.